yksi minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Yhteistyössä LähiTapiolan kanssa tähtisprintteri eturiviin Vixus, Sjövin, Enonvilppi, Nopsan vauhti, Pertturi, Josveis, Koskelan Akseli, takariviin Kaius, Evartti, Faaste Viking, Vapperi. Lähtöot on liikkeellä, ryhmä ja kylmäverisille 1620 metriä ja nyt on runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään johtoon, lataa leikitellen numero yksi Vixus sisäkaistalta. Neljä Nopsan vauhti tulee tuntumaan toiselle, kolmatta rataa kuusi Pertturi. Ulkoradalla myös numerot seitsemän Josveis ja kahdeksan Koskela Akseli. Paikan johtavan takaa on vallannut numero yhdeksän Kaius, sen perässä kaksi Sjövin. Ensimmäisen kaarteen puoliväli ja numero yksi Vixus johtaa. Yhdeksän Kaius seuraa, kaksi Sjövin sisällä kolmantena. Toista rataa ilman vetoa puoravaa kuusi Pertturi, toisessa ulkona neljä Nopsan vauhti. Kolmannessa ulkona numero kymmenen Evartti, kannollaan kolme Enon Vilppi. Tämän takana puolestaan kahdeksan Koskelan Akseli, jonka perään on pakitellut seitsemän Josveis. Sisärataa neljäntenä 11 Faaste Viking ja viidentenä 12 Vapperi. Ja avauspuolikkaan väliaika, se on 18,5. Kilometrimatkaa maaliin, yksi Vixus johtaa. Johtavan takana on yhdeksän Kaius, sitten toisella kuusi Pertturi, jonka perässä neljä Nopsan vauhti. Kolme Sjövin, kaksi Sjövin jatkaa siellä kolmantena. Takana on 11 Faaste Viking, kymppi Evartti, se on kolmannessa ulkona. Ja Evartin takana jatkaa kolme Enon Vilppi, jonka takana puolestaan kahdeksan Koskelan Akseli, kun puolimatkassa ollaan ja lähtöä johtaa numero yksi Vixus. Vixus kärki paikalla yhdeksän Kaiussen takana. Kaiuksen rinnalla on kuusi Pertturi, sitten kaksi Sjövin, neljä Nopsan vauhti, jota seuraa numero kymmenen Evartti ja iskee kiriin kolmannelle. Kierros pian täyttymässä tähtisprinterissä, jota johtaa numero yksi Vixus. Vixuksen takana yhdeksän Kaius, kuusi Pertturi ja pikkuhiljaa mukaan kärkiryhmään myös kymmenen Evartti. 20,9 oli kierroksen väliaika ja sitten on päätöspuolikkaan aikaa. Sinne joukon johdatteli numero yksi Vixus, Kaius seuraa, Pertturi toisella, Evartti kolmannella. Sen takana on Enonvilppi, laukkaa numero 11 Faaste Viking. Loppukaarteesta on runsaat 300 metriä matkaa maaliin. Kärjessä menee numero yksi Vixus, Jorma Kontio, kuusi Pertturi, Tuomas Pakkanen tuntumassa toisella. Ja kolmatta rataa 10 Evartti, Santtu Raitala, Kaius neljäntenä. Ja sitten on loppusuora. Suoralle saapuu johtopaikalla yksi Vixus, toisella kuusi Pertturi ja kolmannella 10 Evartti. Ja tasaista on, sisällä yksi Vixus, välissä on Pertturi, Evartti kirii ulkoa, yksi Vixus, 10 Evartti ja sillä on vauhtia jälleen, Vixus, Evartti ja lopulta Evartti Raitala. Sulje silmät, sulje suu, sulje kaikki aistit, niitä helpottuu. Päätöspuolikas, kahdeksanteen lähtöön tultiin aikaan 19,1. Yhdeksännen lähdön esittelyyn tästä hetkestä nyt aikaa.